olen Lauri Väättönen, syntynyt vuonna 1943 Uudenkaupungin Lokalahdella suojeluskuntalaisen ja Lotan poikana. Koulutukseltani olen yleisesivuteupseeri ja nyt eläkeläisenä asun Helsingissä. Kirjoittelen lehtiin maanpuolustuksesta ja turvallisuuspolitiikasta. Minulla on 6 lastenlasta, tytär poikansa ja tyttärensä kanssa Espoossa ja poika täällä Kanadan Ontarion Aurorassa 4 tyttären kanssa. Miksi olen kirjoittanut kirjan Lauri Miettinen ja asekätkentä Vakka Suomessa? Olen halunnut tehdä sen kunnianosoituksena kummisedälleni Majuri Lauri Miettiselle, joka johti Vakka-Suomen suojeluskuntapiirissä sotavarustuksen hajavarastointia. Ja olen onnistunut löytämään hänen taustoistaan kohtuullisen paljon tietoja, vaikka Miettisiä riitti tässäkin sukuherrassa 3 paksun kirjan verran. Olen myös onnistunut löytämään kohtuullisen hyvät tiedot Vakka-Suomen asekätkennästä. Miksi sitten tämä koko hanke tehtiin? Se oli varautumista pahimman vaihtoehdon varalle. Suunnitelma perustui everstiluutnantti Usko Sakari Haahden ja majurien Reino Lukkari ja Reino Ariman suunnitelmiin, jonka esimiehet hyväksyivät syksyllä 1944. Tästä on laadittu tutkimuksia ja julkaisuja kohtuullisen paljon. Kenraali Ariman puolustuspuheenvuoro liikekannallepano viiva salaliitto kirjoitettiin vankilassa, salakuljetettiin ulos ja takavarikoitiin. Kapteeni Martti Keskitalo laati yleisesikuntaupseerilla diplomityön vuonna 1967. Se puolestaan pantiin lukkojen taakse, koska se julkisti myöskin aika tarkkaan silloisen Suomen alueellisen maanpuolustusjärjestelmän. Eversti Matti Lukkari, edellä mainitun majuri Reino Lukkarin poika, laati laajan tutkimuksen ja julkaisi vuonna 1984 ensimmäisen painoksen kirjasta Asekätkentä. Myöhemmin siitä tehtiin vielä lisäpainoksia. Kirja on tällä hetkellä loppuun myyty. Se on todellakin perusteellinen teos asekätkennästä. Asekätkennän merkityksestä on kiistelty. Lukkari sanoo, asekätkentä pelasti Suomen. Samaa voidaan sanoa myöskin venäläiseltä puolelta tulleen esille. Valvontakomission johtaja kenraalieversti Zhdanov viestitti Joosef Stalinille Moskovaan, että suomalaiset ovat valmiit tarttumaan aseisiin, jos Suomea ollaan miehittämässä. Tässä vaiheessa Stalin päätti, ensin on Puolan, Tšekkoslovakian ja Unkarin vuoro, Suomen vuoro tulee myöhemmin. Eli asekätkentä pelasti Suomen. Kirjan julkaistiin joulukuussa ja se sai hyvän vastaanoton Vakka-Suomessa. Se oli joulunajan kirjamarkkinoiden parhaiten myyty kirja. Professori Martti Häikiö arvioi tutkimustani ja kirjoitti blogiinsa muun muassa seuraavaa. Rakenneratkaisu sitoa tapahtumat yhteen Lauri Miettisen sotilasurraan ja elämäkerran avulla toimii mainiosti. Erityisen ansiokasta on lähdekriittinen työskentely niin suurten taustatapahtumien kuin eri alueiden kuvauksessa. Pitkät lainaukset kuulustelupöytäkirjoista ovat arvokasta dokumentaatioita ja tuovat esille asian inhimillisen puolen, eli sen, miten eri henkilöt suhtautuvat kuulusteluihin. Kirjan kuvitus ja etenkin kartat ovat ensiluokkaisia. Nyt kirjastoni tehdään painos täkäläisille lukijoille ja tulen kesäkuussa esittelemään kirjaani tänne FinFestivaalille. Kiitokset.